okei, tää video ei tule ole mikään paras ja ei tule ole mikään paras äänenlaatu, mutta älkää ihmetelkö, jos tässä tulee todella paljon nopeutuksia ja silleen, niin mennään videoon. Okei, moikka vaan kaikille ja tänään me mennään vähän Minecraftia kauhumodeilla, joka tulee olemaan vähän pelottavaa. Niin mennään peliin ja katsotaan miten pelottavaa tästä tulee. Okei, me spawnattiin tälle tästä aika oudosta paikasta. Näin kyllä... Tai en mä sanoisi, että olisi outo. Me spawnattiin niinku Plains-biomista. Tää on ihan kiva. Näyttää, että tänne voisi tehdä beissiä johonkin näihin. Hankitaan puuta ja kaikki ekat tai niinku aloitustavarat. Siis mulle tuli joku outo achievementti tossa äsken, niin sen nimi oli kai joku 000, joka oli aika outo nimi. Jatketaan meidän matkaa, me saatiin tarpeeksi puuta. Ja aloituskamat tietenkin saatiin. Miksi mulle tuli tällä tätä efektejä? Häh? Mitä tapahtuu? Mä en nähnyt mitään. Tänne tuli vaan yö yhtäkkiä. Ja mulla on pikoksia. Kirves. Mitä tapahtuu? Tämä maailma on jo nytten kirjoittu, okei. Hyi. Lähde. Okei. Kuka sä oot? Miksi minä? Miksi minä aina? Varmaanko se mä sinä? Kuka sä oot, herra? Joo, mä näen sut todellakin, jos toi olet sinä. Tei pois! Onks täällä säkin? Vitsi! Tää kiros mun maailman jo näin nopeasti, okei. Thank. Okei, mua ei kiinnosta. Nyt nukkuu. Miksi sä oot edelleen siellä? Mä nukuin kokonaisen yön. Tuppa tänne. Mä en pelkää sua enää. Okei, ehkä mä pelkään sua edelleen. Vitsi mä säikäin. Mikä sun testifikaatio? Okei. Ensimmäinen virhe. Älä mene tota päin enää ikinä. No aivan sekaisin sen jälkeen.
Se oli aika pelottavaa, mutta joo. Siis mä kuttaan tän nyt. Toimiiks tässä? Okei, hyvä. Okei, tää on vähän pelottava, mutta onneksi nyt ei ole mitään kirottua. Tai no, on paljonkin kirottua käynyt. En tiedä mikä toi on. Just kun mä sanoin, niin tietenkin sitä kirottua tapahtuu. Hiljaa, please. Mä jätän sut rauhaan, jos sä jätät mut rauhaa, okei, tyyppi? Tuntuu, että sä spawnat sinne caveen, missä mä just olin. Joka ei varmaan ole mikään mahtavin asia. Mä käyn hakkaan lisää puuta. Ja mä huomasin täällä jotain, niin mä menin sinne päin sen takia, että käyn tutkimassa. Semmonen talo, ehkä. Itse asiassa mä hakkaan tästä tätä puuta. Please älä nyt tuu vihaseksi, tyyppi. Hakkaan tästä. Okei, sä tulit vihaseksi. Okei, mitä tapahtuu? Mä ymmärsin, että sä tulit vihaseksi, mutta tää ei oo nyt kiva, että sä teet tällaista. Korjaannu hei. Onks toi mun... Vaihtaaks? Okei, se ei ollut tosta. Korjaannu, mä haluun takaisin mun näön. Saanko mä mun näön takaisin? Please, tyyppi. Ja lammas sä sä et oo pelottava lammas. What? Sä et ottanut mun näkyä takaisin. Miksi sä tulit takaisin? Mä en halua sua enää. Hei hei. Miksi mä tein ton taas? Mä oon oikeesti... Mä oon aika tyhmä, kun mä menin sitä päin taas. Okei, säikein ehkä pikkasen, mutta... No, mä halusin vaan tietää, että antaako se mun näön takaisin. Ei näköjään. Pakko testata tavalla tai toisella. Okei, mä luulin, että mun pitäisi liivata pelistä ja tulla takaisin, mutta ei sekään toiminut. Joten näköjään me ollaan sokeita sitten omia loppuelämää.
Ei oo kyllä noin kyläläiset öisin kyllä yleensä ulkona, mutta aivan ne menee sisälle just. Mutta jos tiedätte jotain tästä modista, niin kertokaa ihmeessä lisää. Ihan vaan haluan tietää. Sainko mä just mun näön takaisin? Jes, kiitos peli, mä sain mun näön takaisin. Okei, nyt me ei ole enää puolisokeita. Tai siis sokeita. Ylipäätänsä. Kiva tietää. Nyt sori ihme null-tyyppi. Enpä tiedä, onko se joku null-tyyppi. Niin. Sori, että mä otin niitä sun puita ja jopa käytin niitä. Ehkä mä oon vähän tyhmä. Koska nyt se tulee varmaan taas laittamaan sokeeksi. No, kiitos, että sain näköni takaisin mulle. Okei. Mä alan seikkailla taas, koska mä otan vähän, on siis... No en mä tiedä mitä mä nyt sanon. Eikö niin, mä unohdin joo. Se multa unohtaa. Mun hiilet takaisin. Mä jätän niitä tänne. Mä tarviin niitä. Aika tärkeitä asioita tässä pelissä. Joten nyt mä menen seikkailla, koska seikkailu on kiva. Okei, mä löysin toisen kylän, niin nyt mä nopeutan ton videon sillä, että sitten pian me ollaan siellä. Tai no, vielä parempi idea. Mä hyppään ja mä oon yhtäkkiä tuolla. Okei. Nyt. Okei, mulle tuli chattiin joku outo. Tiedä miksi, mutta... en mä voin ottaa mukaan. Mikä toi on? Mulle tuli chattiin joku helpas. Ketä mun pitää auttaa? Mutta kuitenkin, mä jatkan nyt matkaa. Taas tällainen outo reikä ilmestyi tänne. Näköjään menee koko maailman alas. Niinku, mä en tiedä miksi menee niin paljon, mutta... Okei. Ei mä en oikeesti... Mulla on vaan joku Twitchiä automaattisesti, mä en yhtään tiedä. Mä en tykkää tosta. Okei, mitä tapahtuu? Okei. Anna kuorvaa joku nullin tekemä asia taas. Mun bisnesin hoidin. Mä pitää yhtään tässä oikeesti.
Mikä toi oli? Nyt se ei ole kaikki paikat, mitä koitetaan tehdä, niin mä kirjoittaa niistä. Okei. Tänne tuli päivänäyttöön, joka on mun mielestä hyvä merkki, ja tuolla menee toi monsterikuu pois. Ja se yksi name tagi lähtee. Mitä? Mä sytyin palamaan jostain syystä. Näin tuolla jotain hyvin outoa. Okei, mä en ehkä halua tietääkään, mistä noi tuli. Tai miten ne tuli. Tai miksi ne tuli. Mä haluan tietää, miksi tohon tuli just netherräkki. Se spawnas vaan suoraan mun silmien edestä. Okei, mä menen hakkaan vähän kiveä, joka ei tule ole kivaa. Okei. Pian valmis.
Okei. Musta tuntuu, että tää jakso tuli vähän niinku loppuun, niin kiitos kun katoit tän, jos katoit tänne loppuun asti. Ja pistä kommentteihin vaikka peruna, jos katoit loppuun asti. Niin ja tykkää, jos sä tykkäsit. Ja tilaa kanava tietenkin. Niin moikka ja jatketaan joku toinen kerta.